Tuli just saunasta. Tukala olo. On se joo. Ajattelin mä laitan tossa sauna. Tuli ne puutkin tossa, halot tuli niin eilen, niin ajattelin, no nyt lämmitetään sauna, mennään oikein pesulle. Ja järvivesi on kantovesi ja ämpäri hommaa ja saunan sain kuumaksi. Se kuumeni nopeasti ja menen sinne sitten löylyihin ja ajattelin, että tässä sitä nyt istuskellaan ja aika tukala ilma on ja alkaa hikisiin tulee ja mä ajattelin, että mä otan tosta vähän vettä kauhasen tosta noin jääkylmää järvivettä, niin hui saatu ihan sokkitilaa menee saman tien saatana keho siinä. No me jatkaa sit löylyttelyä siinä saatana henkien mennä kulkeessa, niin saatana tukalaa ja kuuma ja huono ilma ja pyörryttää ja janottaa ja mietin sitten, että mikähän tässä on nyt niinku homma juju tässä saunomisesta. Saunassa kyllä on mies, kun saunassa käy ja meidän saunon siinä sit yritän tehdä itsestäni miestä vittuja. Saunoja, henki ei kule ja saatana pyörryttää ja hirveetä säätöä ja sähläämistä, ei siitä tuu saatana mitään. Sekoittelet lisää sit lämmit vettä siinä vittu ja sauna polttaa siinä vieressä ja mietin, mikä tässä on niinku juttu tässä saunomisesta. Ei vaan ymmärrä, että mikä siinä on, että pitää näin huono olo, tukala kuuma ja hikki valuu. Ja mikä tästä nyt tekee niin saatanaa suomalaista? Onks me nyt tämän saunomisen jälkeen jotenkin enemmän suomalainen kuin vaikka ruotsalaiset? En tiedä, että jos toi saunominen suomalaisen tekee, niin mä voin mun puolesta olla vaikka ruotsalainen sitten ihan sama saatana. Ei oo mun juttu toi saunominen kyllä yhtään. Että sitten tuun tähän parvekkeelle tai tähän kuistille ja sitten on niinku hyvä olla, kun happi kulkee. No totta kai se kulkee. Kai se nyt saatana happi kulkee ja tuntuu raikkaalta tollasen saatana hikimajan jälkeen, mikä vaan tuntuu hyvältä. Mä en käy saunassa, mä käyn kerran vuoteen saunassa. Mä en ymmärrä, että kun pitää saada itselleen niin helvetin huono olo ensin, että sit se normaali olo saunan jälkeen tuntuu jotenkin paremmalta ololta. Kyllä mä sen kaljalonkeron voi juua, vaikka mä siellä saunassa käykään. Kaljalonkeron? Sanoinko mä kaljalonkeron? Kyllä mä sen saunalonkeron voin juoda, vaikka mä en saunassa käviskään. Sieltä alkoi nyt sateet. Sataa koko illan ja huomisen päivä. Mut juhannukseen on luvannut aurinkoa, että se on sentään hyvä. Ja torstaina tulee kaikuluotain. Tänään kuulin itse asiassa sellaisen jutun, että tässä yksi veneilijä, ehkä ainut mukava niistä, niin juteltiin kalastuksesta sen kanssa vähän aikaa. Niin se sanoi, että tuolla on lohta tuolla selän takana tuolla niemen kärjekkeitten takana. Et järvilohta on, niin pitää varmaan vähän tutustua järvilohi hommiin. Se olisikin hieno saada joku 3 kilon järvilohi. Ai että kun se laittaa suolaa tai paistaa tai no me tekee nyt ihan mitä vaan, niin se on aivan taivaallisen hyvä. Kyllä lohi on meikäläisen niin kuin ihan ykköskala. Ihan kunnon lohi, vaaleanpunainen lohi, merisuola, sellainen Maldonin suola siinä, sellaiset suolahileitä. Ai että, kyllä. Mä kun saan sen kaikuluotaan, mä lähden tonne salmeen. Salmen takan siellä on saaristoa ja kivikkoa. Mä menen sinne. Siellä niitä kuulemaan, niin mä menen sinne. Mä menen kaikuluotaimen kanssa etsimään. Mä lupaan kalastaa yhden lohen. Tai taimenen, mä en tiedä kumpi ne on. Mulla soi täällä järviradio. Tietenkin. Terve vaan, se on päivä 6 taitaa olla vuorossa nyt. Tai 5 tai 6. Voiko olla jo päivä 6? En mä tiedä. Voihan se tietysti olla. Ei sitä menee päivät sekaisin, kun tää mökillä vaan on. Mutta voin sen sanoa, että vettä tulee kuin Esterin perseestä. Sitä on tullutkin jo koko päivä. Nyt on kello 5:30 jo. Se on ihan koko päivä. Muutamia hetkiä tossa on ollut jotain puolituntisia, että ei oo satanut, mutta nyt tulee ihan kunnolla sit vettä. Säätiedotuksesta riippuen mistä kattoo, niin kello 8 ja keskiyö 12 välillä se pitäisi loppua. Että itse käytän noita sääpalveluita, niin on tietysti tuo puhelimen, mulla on Samsungi, niin AccuWeather. Se nyt ei ole kovin luotettava ollut. Sitten mä käytän Windy-appia.
Sieltä näkee hyvät satelliittikuvat ja tuulen suunnat ja tuulen voimakkuudet ja tällaiset. Se on niinku sellainen hyvä satelliittityylinen, niinku että siinä näkyy Suomen kartta ja silleen mä tykkään sit windiä käyttää sitten, jos tarvii jotain tarkempaa. Ja sieltä näkee just satelliitista, näkee hyvin ne pilvet ja mitä nyt niinku haluaa nähdä. Kaikki tuulet ja niinku, et tuulen voimakkuudetkin pystyy kelaamaan silleen päiväkohtaisesti tunti kerrallaan aina ja näin poispäin. Niin se ja sitten YR, tää norjalainen, mitä nyt kehutaan tarkimmaksi sääpalveluksi. En tiedä onko vai eikö, mutta on se ihan hyvä YR. Niin siitä kattelen myöskin sit välillä. Niitä 3 mä käytän, en mä muita käytä. Mut joo, eipä sit tässä kaupassa kävi ja silleen. Ostin tosta muuten hyrräkelan ja sain kaupan päälle 2 uisteluvapaakin. 100 maksoin Abun Ambassadeur 5500 C3 hyrräkelasta. Et ihan hyvä perus hyrräkela tohon uisteluhommaan ja uisteluvavat sitten. Niin siimatkin ostin, 40 monofiilisiimat siihen uisteluun sitten. Niin. Ja ostin mä sitten 11-senttisen karikko vaapun muikun värissä pienellä sinisellä kyljessä. Voisi olla tänne Muikkujärveen hyvä. Mä tossa kuulin nyt toisestakin paikasta. Tosiaan tänään kävin sen virvelin ostamassa. Tuolla torikauppias myi tässä vieressä kylässä. Se onkin SM-kisoja kierrellyt uistelijakaveri ja sillä on mökki tässä vieresellä järvellä. Niin se osaskin sanoa, että täällä on taimenta kyllä ja on iso ahventa ja iso haukeakin on. Mut on vähän vaan vaikeampi järvi kalastaa, että ei ole mikään helppo järvi kalastaa. Mut on, jos tietää paikat ja osaa ja näin poispäin. Että niin. Kyllä mä tässä aion nyt, kun tässä kelit vähän kirkastuu, niin mä lähden kokeilemaan. Sitten mulla tulee se kaikuluota, niin mä lähden kokeilemaan. Mä lähden kokeilemaan lohta. Ihan lohta. Lähdetään niinku suoraan syvää päätyy. Lohta. Sellainen 5 kiloa lohi tähän pöytään, kiitos, niin on juhannus pelastettu. Taimenkin käy. Et ihan miten vaan. Sellainen kunnon kokoinen ruokakala. Kyllä, mulla on tosta Maldonin savusuolaa, niin ai että kun laittais sen kraavilohen, ai että mä kyllä varmaan mä varmaan katkaisin sen kalan kahtia ja toisen puolen laittaisin kraaviloheksi tuolla Maldonin savusuolalla ja sitten toisen puolen ihan voissa paistelisin vaan ja nauttisin ihan sen sellaisenaan Maldonin savusuolalla tietenkin. Mulla ei ole itse asiassa mitään mausteita, että nyt jos niin ei ole valkopippuri, ei mustapippuri, ei mitään. Tillijämät mulla on tossa nuukahtaneena tossa ulkopöydällä. Mutta se lohihan nyt ei tarvikkaa kuin voita ja savusuolaa, niin sehän on helvetin hyvä. Ei se mitään muuta tarvikkaa kyllä, että ei siinä. Ois se kyllä kiva saada joku kunnon lohi. Mä en ole ikinä itse asiassa kunnon lohta saanutkaan. Mä oon 1,5 kilosen taimenen joskus saanut. Tai about. Mittakala se oli, Kymijoelta tuli aikoinaan. Ja se on nyt sellaista, että mä aion lähteä, tässä on tollainen iso saari, siis useamman kilometrin kokoinen saari, 4 kilometrin kokoinen, siis useamman 4 kilometrin kokoinen saari. Siellä on karikoita, siellä on syvennyksiä, siellä on kivikoita, et pitää ihan kartan kanssa tarkkaa katsoa missä menee, mut aion kyllä uistella. Mä uistelen ton ison saaren ympäri. Ihan kokeilen. Näin. Ja kaikuluotaimen kanssa vähän kattelee ja mua pitää opetella käyttää sitä kaikuluotainta ja tälleen tulkitsemaan sitä. Et kyllä mä nyt suurin piirtein tiedän miten se toimii ja näin, mutta kaikki herkkyydet ja tällaiset pitää oppia säätämään sit ja katsotaan, että osaanko mä edes, että onko se kuinka vaikeeta ja niinku oppia ja silleen vai mitä en mä. Mä kun puhuin noista kartoista, mä löysin tällaisen. Tämähän on tosi yleinen, tosi moni käyttää tätä, mutta mä en ollut koskaan kuullutkaan tai ehkä olin kuullut, mutta en ollut tajunnut kuinka hyvä karttasovellus tää on. Tällainen kuin karttaselain. Tässä on nyt Suomi, Etelä-Suomi, tuossa on Lahti esimerkiksi. Jos me zoomataan tästä vaikka Lahti,
Mennään tonne Vesijärvi. Se nyt on tollanen. Niin täältä näkee veden syvyydet. Miksi tää on näin huonosti piirtää, nämä numerot on ihan sekasin täällä. Ei se aiemmin ollut. No, kuitenkin tästä näkee syvänteet, matalikot. Kivet on merkattu tollasilla T-kirjaimilla. Ja näin. Sitten täältä. Tää oli nyt maastokartta. Sitten täällä on kaupunkikarttaa. Ilmakuvat. Laitetaan tosta ilmakuvat, niin se näyttää toki sitten ilmakuvana. Täältä näkee vähän ehkä jotain niin kuin vielä hahmottaa niin kuin näitä matalikkoja. Mut sitten lisää karttoja. Mustikkakartta. Täällä on mustikkakartta. Mennään johonkin vähän landemmas. Mustikkaa. Siellä näkyy sinisellä mustikka-alueet. Nämä on tällaiset sinisellä laitettu nämä mustikat. Sitten täällä on puolukkakartta. Ne näkyy taas sitten punaisella. Tolleen noin tollaista punasta. No se ei loppunut siihen. Täällä on myös kantarellikartta. Se on sitten vähän tällainen violettinen. Violettista. Menee tänne niin kuin tällaista violettia palikkaa. Ja sitten suppilovahverokarttaa, herkkutattikarttaa, männyn herkkutattikarttaa, metsäortokuva, ilmakuva, jossa havupuusto piirtyy vihreämpänä ja väritys punertuu lehtipuuston lehtikon kasvaessa ja tihentyessä. Sitten on tällainen rinnevarjoste. Tää on tosi niinku hieno. Näkee niinku kunnolla nämä pintakuviot täältä näin. Et mihin nyt kukakin tarvii näitä, niin täällä on kaikenlaista. Norjan maastokartta. Sitten täällä on nämä syvyyskartta 1 ja syvyyskartta 2. Nämä on plusversioissa. Mulla on tää plusversio. Mä otin tämän plusversion ihan saman tien, koska tää oli heti silleen blow my mind juttu, niin mä otin heti sen plussan suoraan. Sitten kiinteistökartta. Täällä näkee niinku kiinteistö näiden tonttien rajat. Numerot tulee suoraan. Ja pinta-alat saa sit hehtaarit siihen näkymään. Vapaan kelkkailun freeride-alueet, pienriistan metsästysalueet, kaikenlaisia. Sitten kun täältä ylhäältä menee, tuolla on vasemmassa retkeily, niin retkeily- ja luontokohteet, retkeilyreitit, kuntoradat, uimarannat ja uimapaikat, laavut ja tuvat, otetaan ne, veneilykohteet, etsi rantautumis- ja kiinnityspaikkoja ja veneilypalveluita, mukana vierasvenesatamia, retkisatamia ja kalastuspaikkoja, hiihtoladut, moottorikelkkareitit ja urat. Niin jos mennään tästä nytte, niin mulla on nyt tuolla toi maastokartta, laitetaan toi ihan perus maastokartta tuolta päälle. Täällä alkaa nyt näitä laavuja näkyy. Me ollaan jossain Mäntsälä. Mennään Mäntsälään. Mäntsälä. Sieltä laavu. Ruuanlaitto. Tulentekopaikka. Hurankosken tulentekopaikka. Ei toimiteta polttopuita. Ja tässä näet tän. Ja sitten sä voit mennä Google Mapsiin ja katsoa sitten tarkemmin. Sieltä saattaa näkyä sit kuvia ja muita siitä paikasta. Että tää on niinku, täällä niinku on laajasti nämä kaikki paikat merkattuna. Mutta niinku sitten tietoa ei ole hirveästi, tietoa ei ole niinku laitettu tänne. Mutta sä voit sitten Google Mapsista mennä katsoa lisätietoa. Sitten on kota. Nämä on niinku tulentekopaikat ja kodat tuossa merkattu tuolle eri tavalla. Vanajanniemen laavu. Laavu järven läheisyydessä. Laavun edessä on nuotiokehä. Puita löytyy puuvaista. Todella hyvä. Todella hyvä. Mä en tiedä kuinka moni teistä tiesi tällaisesta karttasovelluksesta, mutta tää on aivan mielettömän hyvä. Tää on aivan mielettömän hyvä. Ja tosiaan nämä maastokartat sun muut, niin nämä on ihan maanmittauslaitoksen karttoja. Niin kuin tuossa lukee toi ylimmäinen maastokartta, niin maanmittauslaitoksen huipputarkka ja ajantasaisin maastokartta. Ja löytyy ihan Google Play-kaupasta.
ottakaa ihmeessä, ladatkaa Karttaselan sovellus. Se on varmaan puskaparkkeilijoillekin hyvä, kun noita tulentekopaikkoja ja laavupaikkoja löytyy tosta noin kivasti, niin helpottaa puskaparkkeiluakin sitten ja retkeilyä ja muuta. Mut joo, täällä on aika kuuma. Täällä on aika kuuma. Mä laitoin tulet tohon Porin Mattiin tossa jo 2 tuntia sitten ja että vähän ilma pysyisi sellainen kuivempana, kun vettä tulee ja on kosteaa, niin pysyisi vähän kuivaan tää keli ja vaatteet kuivuu ja muuta, mut sit taas täällä on aika kuuma myöskin, et kun ei tuolla kylmä tuolla pihalla varsinaisesti ole, olisiko joku 17 astetta, niin täällä on nyt sit aika kuuma, kun tuo Porin Matti on aika tehokas. Mä oon tähän laittanut tähän oveen tällaiset salvat. Tässä on tällainen tuuletussalpa. Sitten on tää, että saa kokonaan kiinni niin kuin yön ajaksi vaikka, niin saa tolleen lukkoon. Ei tarvii avaimenkaan enää ränklätä. Ja sit hän saa tän kokonaan kiinni auki tän oven. Sitten tuolla on ketju sitten sitä varten. Mutta joo, keli on aika synkeä, mutta onneksi tää loppuu viimeistään puoleen yön mennessä. Ja huomenna pitäisi olla jo poutaa ja ylihuomenna pitäisi olla jopa ihan täysin aurinkoinen päivä. Että siinä mielessä hyvältä näyttää, ei siinä mitään, ei tässä mitään huolta siinä mielessä ole. Mutta olisihan se kiva, että vähän paistaisi aurinko, että toi akkukin latautuisi tos noin, että ton ison akun 600 ampeerisen akun, kun mä tohon vasta asensin, niin se ei ole nyt vielä kertaakaan latautunut täyteen, kun siinä on nyt sit ollaan täällä, niin siinä on käyttöä koko aika sillä ja ei se ole päässyt latautumaan täyteen ollenkaan, niin olisi se kiva saada se kunnolla täyteenkin jossain vaiheessa. Mun pitäisi tossa toi veneakku, mä oon vähän pikkusen jo lataillut 60%. Mä sen latasin tossa, kun loppu akku tuolla uisteles, niin verkkovirtalaturilla tossa inverterin kautta latailin sitä tot pienempää 100 ampeerista litiumiakkuu. Eli virta tulee tosta 600 ampeerisesta, mut ei viitis sitä 600 ampeeristakaan. Siellä olisi nyt joku 50%, siinä nyt on 40%. Ei viitis sitäkään kuivattaa ihan, mä pidän sen hyvissä virroissa. Mä kuitenkin airfryeria haluan käyttää ja sit toi jääkaappikin on tossa koko aika päällä ja puhelimia ja läppäreitä latailen tässä ja kameroita ja tällaista näin, niin oottelen tässä. En mä nyt ole veneilemäänkään menossa tonne vesisateeseen, niin en mä akkuu tarvikkaan, niin huomenna tai viimeistään sit ylihuomenna tulee sitä auringonpaistetta, niin voisit noin litium veneakut, niin sanotut veneakut, noin 100 ampeeriset, niin voi sitten latailla täyteen sit huoletta, kun tietää, että aurinko paistelee. Niin. Ei olla sitä ahistaa se, että alkaa olemaan virrat vähis. Niin. Nyt on vielä virtaa hyvin riittää, niin en viiti tahallani sitä kuluttaakaan loppuun nyt vielä, että kun ei ole pakollista. Niin. Mut joo, en mä tiedä, ei tässä nyt tänään varmaan tuu tehtyä mitään kun vettä sataa, niin varmaan laitan tosta noin läppäriltä, tulisiko sieltä vaikka jalkapalloa, eikö sieltä kello 18 aina joku peli tunni. Syön tossa vaikka Fatserin sinistä ja kattelen jalkapalloa ja oottelen, että äiti maa tarjoaisi meille parempia kelejä. Mä tulin Simpeleelle. Kattokaa. Simpeleen urheilu. Tää on ollut 46 vuotta tässä tää kauppa. Tää on niin sanotusti vanhan liiton kunnon urheilukauppa, kalastuskauppa. Siellä on kaikenlaista. Hyvä kauppa. Tosi hyvä kauppa. Suosittelen ehdottomasti, jos Kutostietä ajelette Simpeleen, eli Imatralta pohjoiseen Simpeleen ohi, niin pyörähtäkää tässä Simpeleen urheilukaupassa. Ja mä olen käynyt täällä usein. Edellinen kerta on noin 25 vuotta sitten. Eli en nyt kovin usein. Ja mä muistan, siis vuosi oli jotain
varmaan about 2000 niin kuin tasan. Tai saattaisi olla joku 99 tai jotain. Ehkä. Ja mä etin Räsäsen 7 juhlauistinta, 95 vuoden juhlauistinta. Koska se oli paras. Mä olin saanut taimenia sillä. Mä olin saanut isoja hauki, mulle isoja hauki. Yksi taisi napsahtaa silleen, että siima napsahti poikki heitossa ja toisen saattoi viiä kala. Mä en löytänyt niitä mistään ja tänne tulin. Niin, ihan säkäl. Oisko sulla 95 vuoden juhlauistinta? On. Ja tos vielä kysyin myyjältä, että 10 maksoi silloin. Nyt kattelin tuolla noin niin 23,50. Nyt on käytävä kaupas. Mutta otetaan ikkuna on vähän pienemmälle, ettei koira karkaa, mutta sen verran, että se saa happea. Joo, niin nyt oli Räsäset sitten niin kuin tämän vuoden juhlauistimet, tai siis 25 vuoden juhlauistimet, niin 23,50 hintaa. Mä en tiedä mitä ne muualla maksaa, varmaan jotain sitä luokkaa. Nehän on vähän erikoishintaisia. No, mä kysyin sitten, että mä sanoin sille, että kun mä tulin sisään, mä sanoin sille, että on 25 vuotta sitten käynyt viimeksi täällä ostamassa Räsäsen 7 95 vuoden juhlauistimen, mistään muualta ei löytynyt. On millä tossa vielä yksi. Näytti siinä tiskillä oli sellainen vitriini, lasivitriini, missä oli noita juhlauistimia. Niin me oli silleen, no eikä oo. Se on tossa. Katoin, ei hitto, siinä on oikeesti 95 vuoden Räsäsen juhlauistin, saman värinen vielä kuin mikä mulla. Mä sanoin, no, et varmaan myy. En mie myy. Minulla on 3 niitä. Tässä on 1 ja mie en niitä myy. Ne on niin kalliita, että mie en niitä myy. Sitten no joo, ymmärrän. Ja. Sitten mä kysyin, että jos sä myisit, niin paljon olisi hinta. Tai kun se sanoi, että mie et siihen hintaan osta, mihin se myyä. No paljon se hinta olisi, jos sä myisit. Mie tiesin, että jos siellä on, niin se on kova hinta. Ja sit se vähän aikaa mietti siihen. 40. Mä olin silleen, 40. No me menin sitten sinne niin, sit vähän ettiskeleen. Kattelen mitä siellä on tarjontaa hyllyissä ja tälleen. Se kävi jossain pihalla se myyjä ja tuli sit takas. Mä sanoin, eiköhän mä tehdä kaupat tosta Räsäsen 7. Siinä se on. Noista pyydetään aika paljon. Mä katsoin, siis pyyntihintahan nyt on ihan eri hinta kuin myyntihinta. Pyynti ja myynti on 2 eri asiaa. Tässä ei ole montaa viikkoa, kun mä kattelin torissa kyseinen samanvärinen uistin 350. En tiedä laitanko myyntiin vai laitanko vitriiniin, mutta mä en olisi ikinä uskonut, että mä ikinä löydän tätä uistinta mistään. Mut 40, en epäröinyt hetkeäkään, että 40 myyt. Sanoit, joo ei pysty halvemmaan. Joo, tehdään kaupat. Sitten siinä kauppoja tehtiin ja sanoin, että myytkö toisenkin vielä? En myy. Oisin ostanut toisenkin vielä, 40. Tämmönen simpele. Kannattaa käydä, siellä oli paljon muutakin niin kuin vanhaa tommosta juttua. Kannattaa käydä. Se olisi päivä 7 vissiin. Hyvää huomenta vaan. Täytyy sen verran mainita tosta ilmaston lämpenemisestä, että ei tänä juhannuksena sentään lunta tulee, että on se ilmasto sen verran lämmennyt, mutta kyllä tässä vielä tulet täytyy laittaa uuniin, että torppa lämpenisi vähän. Pikkusen on viileä tässä näin. Ei nyt
kylmä, mutta on tässä nyt vähän viileä, ei tossa pihallakaan niin kova tuuli on ja on tossa sadellut nyt aika paljon. Nyt ei sada, mutta kostea ja viileä ilma ja tuulee, niin ei siellä kyllä niinku teepaidas, kävin tossa puita hakees, niin kyllä siellä niinku pitää niinku vikkelää kipitellä tuolla noin, että pääsee sisälle, että ei siellä niin lämmin kyllä oo. Mutta on se sen verran lämmennyt se ilmasto, että ei siellä nyt lunta juhannukseen oo tänä juhannukseen, että joku vuosi sittenhän oli lunta sato juhannuksena, että se on tietysti. On se sen verran lämmennyt. On se kyllä saakeli, kun nyt on keskikesä, juhannus on keskikesän juhla, niin täytyy torppaa lämmittää saatana. Ja on se nyt kumma. On se nyt kumma, että kyllä tää Pohjolassa eläminen, niin on tää rankkaa. Sitten mä välillä aina mietin, että miten niinku aikojen alussa, niin miksi tänne on joku tullut? Niinku, kuka tuli tänne ja päätti asuttautua näin pohjoiseen, kylmät talvet ja tälleen, että kyllähän tää niinku selviytyminen on aikoinaan ollut aika rankkaa, että kai niin sit jotain niin hyvää on ollut, että tänne on ollut niinku järkevää jäädä, että on ajateltu, että tää on niinku good idea tulla tänne. Ei silloinkaan ollut kuitenkaan pilkkikairoja ja pilkkivehkeitä, että se kalastaminenkaan olisi talvella tuolla jäisessä järvessä kovin helppoa ollut silloin, että en tiedä sitten, että tällaisia aamun aivopieruja tässä nyt sitten pähkäilen, että mietiskelen, että tuulinen keli on vielä, että ei nyt ainiskaan vielä tässä oikein tänään varmaan pääse tonne kaikuluotailemaan tai no ei mulla vielä ole kaikuluotanutkaan, se tulee tänään vasta illalla varmaan 9 pintaa, tai 10 pintaa illalla, kun tytär tulee töiden jälkeen. Niin huomenna pitäisi olla aurinkoista ja 20 astetta lämmintä, niin ei varmaan huomenna tarvitse enää lämmitellä torppaakaan. Ja aurinko pitäisi paistaa, niin vähän latautuu sit noi akutkin tossa noin. On tässä nyt muutama päivä pelkkää aurinkoa tiedossa, että siinä mielessä ei siinä mitään. Mitähän tänään sitten tekis? En tiedä mitä tänään tekis. Mulla on yksi idea tänään, minkä mä eilen hiffasin ja mä tajusin, että mä tarvin tonne saunaan, kun mä eilen avauduin siitä saunasta, niin mä tarvin tonne saunaan ladattavan retkisuihkun, mikä laitetaan ämpäriin, USB-ladattava. Se toimii jonkun 40 minuuttia, puoli tuntia yhden latauksella. Niin sittenhän se mun sauna-ongelma tuolla noin, kun joutuu kauhan kanssa lappomaan ja muuta, niin sehän ratkeaa sillä. Nehän ei maksa, kun katteli 19,90. Niin mä hankin sellaisen tonne saunaan. Laitetaan vaan ämpäriin, tekee ämpäriin sopivaa vettä ja sit vaan. Sittenhän se ongelma ratkeaa siinä. Niin ei tarvi niinku hermoja kiristellä ja hammasta purraa ja nyrkkiä heristää. Ei siinä mitään, mä jatkan aamun heräilyä tässä ja aivojen herkistelyä. Ja ensimmäiset saaren mökkiläiset, venepaikkalaisetkin on ollut jo mölyämässä tuolla pihalla. Heräsin, niin hirveä kälätys kuuluu tuolta pihalta. Et on se kiva. Täällä alkoi näköjään seinän raappaus maalausta varten. Tosta päässään kohta alkaa maalaamaan. Keli nyt on vähän huono. Eilen sato koko päivän kaatamalla. Täällä on tosi kostea ilma. Todellakaan ei ole mikään hyvä maalauskeli täällä. Nyt ei kyllä sada, ei ole tänään satanut, mutta keli on harmaa ja kostean viileä. Mut mä nyt luulen, että sen voi vetästä sen maalin. Se ei nyt tää talo tästä nyt pahene yhtään sillä
Mutta mulla on täällä nyt kahvinkeitto ja tälleen mökkiolosuhteissa mun mielestä tää French press eli ranskalainen kahvinkeitin on paras. Eli sinne pohjalle laitetaan purut, sit kaadetaan kiehuva vesi, laitetaan se pois päältä, kiehuva vesi kaadetaan päälle. Noi se varmaan on ihan hyvä. Voi olla, että tulee vähän vahvat kahvit kyllä. Sitten tää vaan laitetaan tässähän on tää suodatin niinku tossa. Tää vaan lasketaan pikkusen, että purut pysyy tuolla pinnan alla. Se annetaan nyt siinä olla vaikka 5 minuuttia tai jotain. Ja sitten painetaan tää painetaan alas, se painaa ne purut tonne alas ja sitten on kahvi valmista. Tuo on ehkä kaikista yksinkertaisin tollain retkikäyttöön oleva kahvinkeitin mun mielestä. Toki mutteripannukin on mahtava laite, helppokäyttöinen sekin, että se on heti kakkosena. Tässä nyt työntekijöille mulla on rahvaat täällä töissä, niin niille tässä keittelen. Kyllähän tää päivä tästä vielä aurinkoiseksi sitten kuitenkin muuttui. Ilta-aurinko. Aamupäivä oli vielä niin harmaa ja pientä tihkuttelua oli. Mutta tässä nyt pari tuntia sitten alkoi kirkastumaan ja nythän se huominen ja ylihuominen ja melkein viikko eteenpäin pitäisi ollakin hyvää säätä, et ei siinä mitään. Mutta kuten ehkä, en tiedä näkyykö kameraa, siellä on mökki vaihtanut vähän väriä. Joo, otettiin tässä nyt tällainen päivän spurtti. Äiskä ja isäpuoli oli täällä rapsuttelemassa ja meikäläinen maalaili sit perässä. Tää on vielä vähän märkä vielä ja huomenna sitten näkyy se oikea sävy ja kiilto, kun nyt se kiiltelee aika paljon. Se on aika sinertävä, vaikka se oli niinku tumman harmaa ja varmaan se harmaantuu tosta, kunhan se kuivuu. Tää sinisyys ei minua haittaa itse asiassa yhtään. Mulla oli 2 vaihtoehtoa, mitä mä olisin halunnut. Toinen olisi olla ihan tumman sininen ja toinen oli sitten ihan niinku harmaa tai musta. Ja tää on nyt tällainen harmaan sininen, harmaan sininen, mutta mä uskon, että se siitä harmaantuu vielä, mutta Puuilon Ilves talomaali vesiohenteinen. Täytyy sanoa, että erittäin hyvä maali. Tykkäsin kyllä maalailla. Todella peittävä, hyvä maali. Hyvä maali, että ihan yksi reilu kerros niin riitti. En mä nyt rupea 2 kerrosta tohon vetelee, mutta hyvä tuli, vaikka itse sanonkin, että siitä nyt tuli niin hyvä, kun tälleen selvinpäin siitä saa, että tietysti siis tässä on vielä, maalataan vielä kaikki nämä keltaiset osat, noi ikkunoiden ympärykset, kehykset ja kaikki tällaiset, mutta se ei nyt tapahdu tänään eikä välttämättä huomennakaan, mutta tässä on nyt juhannus ja tälleen. Mutta mitähän tässä nyt olisi mennyt? 6 tuntia varmaan. Talo ei ole siis kokonaan vielä maalattu. Tässä on nyt maalattu tämä niin kuin järven puoli ja sitten tää niin kuin parkkipaikan puoleinen pääty. Ja täällä on tää aurinkopaneeli. Tällä seinustalla tää on niinku tää auringon puoli. Tää yksi kokonainen pitkä pääty. Tää on vielä maalaamatta ja sitten tää mettänpuoleinen tai niinku varaston pääty. Niin
tää on myös vielä maalaamatta, mutta nämä on kaikki niinku rapsuteltu jo valmiiksi, ettei tarvi muuta kuin vetästä maalia pintaa. Tää on silleen varmaan, mitä mä nyt sanoisin, tos menee pari tuntia, tos menee ehkä 3 tuntia. Et käsi on vähän kipeä tässä nyt, mutta ei se mitään. Ei se mitään. No mut punaviinikin, niin tässä on selkeästi tää oksa on niinku ihan jo, tää on jo ihan niinku voimissaan. Mut sit tää toinen puoli, niin tää on kyllä vähän niinku nuukahtanut, mutta niin mulle sanottiinkin, että tää kesä saattaa olla nuukahtamista. Et se ei tarkoita vielä sitä, että se olisi kuollut, että odotellaan ensi kesää. Et jos se nyt tän kesän aikaan saisi pikkusen niitä juuria sieltä elävöitettyä ja tälleen näin, niin kattelee sit ensi kesänä. Mutta tää puoli nyt vaikuttaisi ainakin siltä, että se on jo ihan aika hyvin siitä niin elävöitynyt, että ainakin yksi osa siitä varmasti selviää. Mä en tiedä miten noi punaviinimarjat kai se siitä. Hyvältä se ainakin nyt näyttää sillä, että. Mutta joo, siis ihan kiva. Yllättävän sininen se on, niinku, että jos joku ei missään tapauksessa haluaisi sinistä, niin no mä en nyt mene vielä sanomaan väristä mitään, koska tää ei ole vielä niin kuin kuivunut, mutta on tosi sininen. On tosi sininen, että jos joku niin kuin ei missään tapauksessa halua yhtään sinistä sävyä siihen, vaan haluaa niin kuin harmaan, oikeasti ihan neutraalin harmaan, niin mä en voi kyllä Puuilon Ilveksen tumman harmaata suositella. Että tässä on kyllä ainakin nyt heti maalauksen jälkeen, niin no toi seinä on kyllä ollut jo sen 4 tuntia varmaan kuivumassa. Siinä on aikamoin kiilto vieläkin ja se on kyllä se on niinku sinertävä, vahvastikin sinertävä, varsinkin kun täällä on keltaista tää ikkunakehykset, niin se varmaan vielä kontrastina antaa niinku vastaväri sinistä sävyä niinku vielä voimistaa. Mut kyllä tästäkin kun katsoo punaisia ovia vasten ja sitten on tot keltaista kehystä, niin karmia, niin onhan toi nyt ihan sininen. Mut siis mä tykkään kyllä, ei haittaa minua ollenkaan. Mä ajattelin, että nämä keltaiset osat ja ikkunat, kun tuossa on nuo ikkunakehykset, nuo valkoiset, niin mä ajattelin, että ruskeaksi. Ei tumman ei sellaiseksi mustan ruskeaksi, eikä ihan vaalean ruskea, vaan ihan normaali ruskea. Semmonen ruskea. Niin se vois niinku sopii. Meillä on tuolla jo valkoista ilvesmaalia, et valkoisella olisi vetänyt, mutta mä en tiedä. Mä jotenkin ehkä haluaisin sitä luonnollista ruskeaa, sinne ehkä lämmintä sävyä ja sit se kivasti ton siniharmaan kanssa kävis. Mä tykkäisin kyllä siitä. Mutta se ei on nyt, mulla on aikaa vielä miettiä sitä ja tulla sit johonkin päätökseen sen kanssa, mutta hyvältä näyttää tälleen selvinpäinkin.